Toinen osa. Ensimmäinen luku. Siten makasi hän sangen kauan. Silloin tällöin hän kyllä heräsi ja huomasi, että yö oli jo pitkällä. Kuitenkaan ei hänen vielä tehnyt mieli nousta. Vihdoin hän huomasi, että päivä jo sarasti. Hän makasi sohvalla vatsallaan, vielä tyrmistyneenä äskeisestä tajuttomuudestaan. Kamalat, epätoivoiset avunhuudot kajahtivat hänen korviinsa. Muuten oli hän tottunut kuulemaan niitä joka yö kello 3 tienoissa ikkunansa alta kadulta. Nepä hänet nytkin herättivät. Ah, nyt tulevat juopot kapakasta, ajatteli hän. Kello on siis jo 3. Äkkiä hän hypähti pystyyn aivan kuin joku olisi vetänyt hänet sohvalta. Mitä? Kello käy jo 3. Hän oikaisi itsensä sohvalle ja muisti nyt vasta kaiken. Äkkiä, yhdessä silmänräpäyksessä, hän muisti kaikki. Ensi hetkenä hän luuli tulevansa hulluksi. Tavaton vilu värisytti häntä, mutta se johtui kuumeesta, jota hän oli alkanut tuntea jo kauan sitten. Mutta nyt tärisivät hampaat niin voimakkaasti, ja vilu värisytti häntä niin valtavasti, ettei hän tiennyt, mitä oli tehtävä. Hän avasi oven ja kuunteli. Talossa vallitsi täydellinen hiljaisuus. Hän katseli kummissaan itseään, ympärilleen, eikä ymmärtänyt, miten hän oli voinut jättää oven auki tullessaan eilen illalla kotiin, ja enempää ajattelematta heittäytyessään vaatetettuna sohvalle, jopa hattukin päässä. Hattu oli lattialla, jonne se oli pudonnut. Jos joku olisi tullut sisään, mitä olisi hän mahtanut ajatella? Luulut minun olevan juovuksissa, mutta... Hän kiiruhti ikkunan ääreen. Ulkona oli jotenkin valoisaa, ja hän tarkasteli itseään mahdollisimman nopeasti kiireestä kantapäähän, näkyisikö eilispäivästä mitään merkkejä. Mutta eipä siinä vielä kylliksi. Kuumeesta väristen alkoi hän riisuutua ja tarkastella joka vaatekappaletta erikseen. Hän käänsi ne kaikkiin suuntiin 3-4 kertaa, sillä hän ei luottanut itseensä. Mutta hän ei voinut tavata mitään merkkejä. Ainoastaan housujen lahkeissa, jotka olivat rääsyiset ja repalaiset, näkyi joitain kuivuneita veripilkkuja. Hän tarttui suureen linkkuveitseensä ja leikkasi rääsyt pois. Mitään enempää ei hän huomannut. Nyt hän muisti, että rahakukkaro ja vanhuksen arkusta ottamansa tavarat vielä olivat taskuissa. Hän ei ollut tähän saakka ajatellut ottaa niitä sieltä pois ja kätkeä. Eipä se edes silloinkaan johtunut hänen mieleensä, kun hän tarkasteli vaatteitaan. Miten hajamielinen hän olikaan. Heti otti hän esiin kaikki ja heitti pöydälle. Koottuaan kaikki ja käännettyään taskunsakin nurin, tullakseen vakuutetuksi siitä, ettei niissä enää ollut mitään, vei hän koko kasan erääseen nurkkaan. Täällä aivan nurkassa oli seinäpaperi irrottunut niin paljon erässä paikassa, että hän voi kätkeä sen taakse kaikki. Kaikki mahtui sinne. Nyt ainakaan ei voi kukaan nähdä niitä, ei kukkaroakaan, ajatteli hän keventyneenä. Nousi taas ja katseli ajatuksettomasti nurkkaan, missä seinäpaperi oli vielä kauempana seinästä kuin ennen. Äkkiä johtui hänen mielensä taas surullinen ajatus. Jumalani, kuiskasi hän epätoivoissaan. Miten on laitani? Onko se nyt ehkä kätkössä? Sitenkö tavaroita kätketään? Hän ei ollut ollenkaan ajatellut näitä asioita. Hän uskoi joutuvansa käsittelemään ainoastaan rahoja, eikä ollut sen vuoksi hankkinut kätköpaikkaa. Mutta nyt, tuottaako tämä iloa, ajatteli hän. Sillä laillako tavaroita kätketään? Varmaankin olen menettänyt järkeni. Hän istuutui vallan väsyneenä sohvalle ja heti värisytti häntä uudelleen tuo sietämätön vilu. Konemaisesti veti hän luokseen lämpimän viittansa, joka oli hänen vieressään tuolilla, jonka jälkeen hän heti vaipui tajuttomaan uneen. Mutta jo 5 minuutin kuluttua hypähti hän uudelleen pystyyn ja heittäytyi raivoissaan päällystakkinsa kimppuun. Miten uskalsinkaan ruveta nukkumaan, kun en vielä ollut suorittanut asiaani? Aivan niin, aivan niin. Kainalon alla olevaa silmukkaa en vieläkään ottanut pois. Sen unohdin. Miten voinkaan unohtaa moista asiaa? Hän ratkoi silmukan pois ja repi sen säpäleiksi, jotka hän työnsi liinavaatteittensa joukkoon patjan alle. Revityt vaatesiekaleetkaan eivät sentään voine herättää mitään epäilyksiä. Siltä näyttää, toisti hän seisten keskellä huonetta ja katselen sairaaloisesti jännitetyllä tarkkuudella ympärille lattialle ja kaikkialle. Eikö hän sentään ollut unohtanut jotakin? Hän alkoi vaivata tavattomasti varmuutensa, muistinsa, jopa kaiken yksinkertaisimman harkintakykynsäkin menettäminen. No, joko se nyt alkaa, joko rangaistus nyt alkaa. Niin, siten kai se lienee. Housuistaan leikkaamansa rääsyt olivat keskellä lattiaa niin, että jokainen voi ne heti nähdä. Mutta mikä minun on? Huudahti hän epätoivoissaan.
Silloin juolahti hänen mielensä omituinen ajatus. Ehkä on koko puku veren tahraama. Ehkä on siinä pilkkoja kaikkialla, vaikkei hän voi nähdä niitä, syystä että hänen havaintokykynsä on heikontunut, särkynyt. Hänen järkensä pimittynyt. Samalla hän muisti, että kukkarokin oli ollut veressä. Ha! Silloin on taskussakin verenmerkkiä, sillä pistin sen sinne sellaisenaan. Heti käänsi hän taskun nurin, ja aivan oikein, vuorissa näkyi verenmerkkejä. Enpä ole vielä menettänyt järkeäni vallan kokonaan, koska itse tulin ajatelleeksi tuollaista, sanoi hän riemuissaan itsekseen, hengittäen kevyemmin ja syvemmin. Minulla oli vain kuumeen tapainen heikkous, hetkinen hajamielisyys. Ja hän repi pois koko vasemman taskun vuorin housuistaan. Tällä hetkellä lankesi valonsäde hänen vasemmalle saappaalleen. Sukalla, joka näkyi saappaasta, oli myös verisiä merkkejä. Hän veti saappaan jalastaan, aivan oikein, koko sukan varvaspuoli oli veren tahraama. Hän oli kaiketikin astunut liian varomattomasti verilätäkköön. Mutta miten oli nyt meneteltävä, minne panen sukan, taskun, rääsyt? Hän otti kaikki käteensä ja seisoi keskellä huonetta. Uuniinko? Mutta uunia aletaan kaikkien ensinnä tarkastaa. Polttaako? Mutta millä? Hänellä ei ollut koskaan tikkuakaan. Ei, silloin on parasta mennä ulos ja heittää pois kaikki johonkin. Niin, parasta kai on heittää pois. Toisti hän istuutuen taas sohvalle. Ja se on tehtävä heti, tuhlaamatta minuuttiakaan. Mutta sen sijaan, että olisi tehnyt sen, vaipui hänen päänsä yhä enemmän patjalle. Taas värisytti häntä tuo tavaton vilu. Taas veti hän päällysnutun päälleen. Ja kauan, usean tunnin ajan, pyöri hänen päässään. Nyt, heti, tuhlaamatta hetkeäkään, on minun lähdettävä jonnekin ja heitettävä pois kaikki, pois, näkyvistä, pian, pian. Hän koetti usean kerran kohottautua sohvalta, mutta ei voinut sitä. Kiivas ovelle koputtaminen herätti hänet vihdoin tykkänään. No, avaa toki, vai oletko kuollut? Aina hän nukkuukin, huusi Nastasia lyöden kädellään ovea. Kaiket päivät nukkuukin kuin koira. Kyllä oletkin koira, etkö avaa? Kello käy jo 11. Ehkä hän ole kotona, sanoi miehen ääni. Haa, talon miehen ääni. Mitä hän tahtonee? Hän hypähti pystyyn ja istuutui sohvalle. Sydän tykytti niin kiivaasti, että rintaa pakotti. Hänelläpä on säppi kiinni, lausui Nastasia. Kas vaan, alkaa sulkeutua säpin taakse. Tahdot kai, että sinut kannetaan ulos sieltä. Avaa senkin pukari. Herää. Mitähän he tahtonevat? Miksi tulee talonmies? Kaikki mahtaa olla tiedossa jo. Avannenko vai asettunenko vastarintaan? Käyköön miten tahansa. Hän nousi, kumartui ja veti säpin auki. Koko huone oli niin pieni, että voi avata säpin nousematta pois sohvalta. Aivan oikein, talonmies ja Nastasia. Nastasia katsahti häneen niin omituisesti. Hän katseli kehottavin ja päättäväisin silmäyksin talonmiestä. Tämä ojensi hänelle harmaan, kokoon käärityn paperin, joka oli sinetöity tavallisella kirjeen lakalla. Tiedonanto konttorista, sanoi hän ojentaessaan paperin. Mistä konttorista? Poliisikonttorista. Mistäs muusta konttorista? Tuleeko minun mennä poliisikonttoriin? Miksi? Mistä minä sen tietäisin? Kun vaativat, niin mene. Hän katseli Raskolnikovia tarkkaavasti, katsahti ympärilleen ja kääntyi lähtemään. Sinä olet kai hyvin sairas, huomautti Nastasia yhäti katsellen Raskolnikovia. Talonmies käänsi vielä kerran päätään ja katsoi häneen. Eilisestä asti on hänellä ollut kuume, lisäsi Nastasia. Raskolnikov ei vastannut, piti vain paperia kädessään, sinettiä murtamatta. Älä vielä nouse, jatkoi Nastasia säälivästi nähdessään Raskolnikovin aikovan laskea jalkansa sohvalta. Jos olet sairas, niin älä mene. Eihän siinä ole henki kysymyksessä. Mutta mitä sinulla on käsissäsi? Raskolnikov katsoi. Oikeassa kädessään oli hänellä nuo leikkaamansa rääsyt, sukka ja poisrepimänsä taskun vuori. Hän oli nukkunut ne kädessä. Myöhemmin tuumiskellessaan tätä muisti hän, että puoli nukuksissaan kuumeessa oli puristellut käsissään niitä lujemmin ja lujemmin, ja oli sillä lailla herännyt. Kas, mitä rääsyjä hän on kasannut ja nukkuu ne kädessään, ikään kuin ne olisivat jokin aare. Ja Nastasia nauroi sairaaloisen hermostunutta nauruaan. Heti työnsi Raskolnikov ne kaikki viittansa alle ja alkoi tuijottaa Nastasiaan. Vaikkakaan hän ei tällä hetkellä kyennyt vetämään mitään järkevää johtopäätöstä, ymmärsi hän kuitenkin, ettei ihmistä kohdeltaisi niin lempeästi, jos aiottaisiin vangita hänet. Mutta poliisi. Etkö tahdot teetä? Tahdotko? Minä tuon sitä. Sitä on hieman jäljellä. En. Minä lähden. Lähden heti, mutta siihen nousten seisomaan. Mahtanetko päästä portaita alas? Minä menen. Tee kuten tahdot. Nastasia meni talonmiehen luo. Raskolnikov laahautui ikkunan ääreen, katsellakseen kädessään olevia rääsyjä. Niissä on pilkkuja,
vaikkeakaan niin huomattavia. Kaikki on niin likaista ja haalistunutta. Joka ei sitä tiedä, ei myöskään näe sitä. Nastasia ei siis, Jumalan kiitos, ole voinut nähdä niin pitkän matkan päästä. Sitten avasi hän vapisevin käsin poliisin kirjeen ja alkoi lukea. Hän luki kauan, ennen kuin hän vihdoinkin ymmärsi. Se oli tavallinen kutsumus poliisitoimistosta saapua sinne kello 9:30. Mutta mitä se merkitsee? Minulla ei ole vielä koskaan ollut mitään tekemistä poliisin kanssa. Ja miksi juuri tänään? Kysyi hän itseltään rauhattomana. Jumalani, jospa se vain loppuisi. Hän aikoi juuri heittäytyä polvilleen rukoillakseen, mutta hänen täytyi hymyillä, ei rukoukselle, vaan itselleen. Hän pukeutui nopeasti. Jos nyt kerran olen hukassa, niin olkoon niin. Vedänkö sukan jalkaani? Silloinhan se ehkä likaantuu vielä enemmän, niin että jäljet häviävät. Mutta tuskin oli hän vetänyt sen jalkaansa, ennen kuin hän veti sen pois inhon tuntein. Mutta ajateltuaan, ettei hänellä ollut toistakaan, veti hän sen uudelleen jalkaansa ja hymyili taas. Kaikki on vain kuitenkin ehdollista, relativista, vain jotenkin pintapuolista, ajatteli hän ohimennen, vavisten koko ruumiltaan. Nythän olen sentään vetänyt sen jalkaani. Täytyyhän minun se vetää vihdoin kuitenkin jalkaani. Hymyily vaihtui heti epätoivoon. Ei, minulla ei ole voimia, ajatteli hän. Kuume saattoi hänen päänsä pyörryksiin. Se on loukku. He tahtovat houkutella minut sinne ja äkkiä vallata minut, jatkoi hän mennessään portaita alas. Pahinta kuitenkin, että olen kuumeen sokaisema. Voin vielä tehdä jonkun tyhmyyden. Portaissa hän muisti, ettei hän ollut kätkenyt tavaroita paremmin seinäpaperin taakse, ja että hänen poissa ollessaan mahdollisesti voitaisiin toimeenpanna kotitarkastus. Hän mietti ja pysähtyi, mutta hänet oli vallannut sellainen epätoivo ja välinpitämättömyys omasta mielestään varman hukkansa vuoksi, että hän menetti kaiken toivonsa ja kulki edemmäs. Jospa se vain loppuisi. Kadulla oli taas sietämätön kuumuus, eikä yhtään sadepisaraakaan koko näinä päivinä. Sama tomu, kalkki ja savi, sama puotien ja oluttuoppien löyhkä, juopuneita miehiä joka askeleella, husaareita ja puolijuopuneita ajureita. Aurinko poltti hänen silmiään niin, että teki kipeätä, ja hänen päätään pyörrytti. Hän tunsi aivan samaa kuin sellainen kuumeessa oleva, joka kulkee ulkona kauniina, aurinkoisena päivänä. Tultuaan sen eilisen kadun kulmaan, katseli hän tuskallisen liikutettuna sitä taloa, ja käänsi heti pois silmänsä. Jos he kysyvät, sanon sen ehkä, ajatteli hän lähetessään poliisikonttoria. Poliisikonttori oli hänen asunnostaan ehkä 1/4 virstan päässä. Se oli aivan äskettäin muutettu erään uuden talon 4. kerrokseen. Entisessä huoneistossa oli hän ollut kerran ennen, joskin sangen kauan sitten. Tultuaan porttikäytävään näki hän oikealla portaat, josta eräs mies tuli kirja kädessä, talon mies siis. Konttorikin on siis myös tässä, ja hän astui portaita ylös. Kysyä hän ei tahtonut. Menen sisään, lankean polvilleni ja kerron kaikki, ajatteli hän, noustessaan 4. kerrokseen. Portaat olivat ahtaat ja märät. Kaikki 4. kerroksen keittiöt olivat näiden portaiden varrella ja olivat avoinna melkein koko päivän. Senpä tähden olikin ilmasangen painostava. Lakkaamatta kulki portaita ylös ja alas talonmiehiä, kirjat kainalossa. Lähettejä ja muuta kansaa, kumpaakin sukupuolta, tuli ja meni. Konttorin ovi oli samaten avoinna. Täällä oli muutamia talonpoikia odottamassa. Myös täällä oli sangen painostavaa, ja sitä paitsi oli sangen vaikeata hengittää äsken maalattujen seinien väristä lähtevän hajun vuoksi. Odotettuaan hetken päätti hän astua lähimpään huoneeseen. Kaikki kamarit olivat tuiki pieniä ja matalia. Kiusallinen rauhattomuus johti hänet edemmäs, kukaan ei kiinnittänyt hänen huomiotaan. Toisessa huoneessa oli joitakin kirjureita, jotka olivat vain hieman paremmin puetut kuin hän. Mitä tahdotte? Hän näytti kirjettään. Te olette ylioppilas? Kysyi kirjuri katsellen kirjettä. Niin, entinen ylioppilas. Kirjuri katsahti häneen, mutta ilman erikoista uteliaisuutta. Hän oli inhottavan näköinen mies ja kasvon ilmeensä oli muuttumaton. Häneltä en saa tietää mitään. Hänestä kaikki on samantekevää, ajatteli Raskolnikov. Menkää tuonne, sihteerin luo, sanoi kirjuri, osoittaen sormellaan viimeistä huonetta. Hän meni tuohon huoneeseen, 4. järjestyksessä. Se oli ahdas ja täynnä ihmisiä, joiden joukossa oli joitain paremminkin puettuja. Heidän joukossaan oli pari naistakin, toinen surupukuinen ja köyhästi puettu, istui pöydän ääressä vastapäätä sihteeriä ja kirjoitti tämän sanelun mukaan. Toinen naisista oli sangen paksu, punakka ja pilkkunaamainen, näyttäen sangen arvossa pidetyltä naiselta. Hän oli niin sangen komeasti puettu, hänellä oli niin suuri rintaneula kuin teevati. Hän oli syrjässä ja odotti jotakin. Raskolnikov työnsi kirjeen sihteerille.
Tämä katsahti siihen, sanoi, saatte odottaa, ja jatkoi saneluaan surupukuiselle naiselle. Raskolnikov hengitti keveämmin. Se ei siis ole varmaa. Hän alkoi rohkaistua ja päätti olla varoillaan. Pienikin tyhmyys, vähinkin varomattomuus voi saattaa minut hukkaan. Vahinko vain, ettei täälläkään ole raitista ilmaa, lisäsi hän. Se on niin ummehtunutta. Päätänikin vielä pyörryttää. Ja entäpä järkeni? Hän tunsi olevansa tavattoman pyörryksissä. Hän epäili, voisiko hän hallita itseään. Jospa hän vain olisi osannut kiinnittää ajatuksensa johonkin pikkuseikkaan, johonkin vähäpätöiseen asiaan. Mutta se ei onnistunut hänelle. Muuten huvitti häntä sihteeri. Hän olisi mielellään tahtonut lukea jotakin hänen piirteistään, tahtonut silmätä hänen sisimpäänsä. Hän oli nuori mies, noin 1/3-vuotias, mutta hän näytti vanhemmalta. Hän oli tummahko ja kasvonsa olivat ilmeikkäät. Hänen pukunsa oli uuden kuosin mukainen ja keikaileva. Hänellä oli jakaus niskassa, tukka oli huolellisesti kammattu ja pomadoittu. Sitä paitsi oli hänellä mitä huolellisimmin pestyissä sormissaan useita sormuksia ja liivillä kultaiset kellonperät. Erään läsnä olevan muukalaisen kanssa puhui hän jokusen sanan ranskaakin, eikä niinkään huonosti. Luisa Ivanovna, tehkää hyvin ja istukaa, sanoi hän kääntyen tuon komean, punakan naisen puoleen, joka ei ollut uskaltanut istua, vaikka hänen vieressään oli tuoli. Ich danke, kiitos, sanoi puhuteltu ja istuutui silkkipukuaan kallistellen tuolille. Hän täytti melkein puoli huonetta ja tuoksui hajuvedelle. Hän näytti ujostelevan sitä, että otti niin suuren alan ja tuoksui hajuvedelle, mutta hymyili puoleksi surullisesti, puoleksi julkeasti ja oli rauhaton. Surupukuinen nainen oli lopettanut kirjoittamisensa ja nousi. Äkkiä astui sisään eräs nuori upseeri jotenkin meluisasti ja omavaltaisesti, kohautellen olkapäitään joka hetki, heitti lakkinsa pöydälle ja istuutui nojatuoliin. Kun tuo komeapukuinen nainen huomasi hänet, hypähti hän tuoliltaan ja alkoi notkistaa polviaan erikoisen ihastuneena, mutta upseeri ei ollut huomaaminaan häntä, eikä hän uskaltanut istutua uudelleen hänen läsnä ollessaan. Upseeri oli piiripäällikön apulainen. Hän oli suora, punaviiksinen, hänen kasvonsa olivat jotenkin ilmeettömät, lukuun ottamatta pientä julkeuden piirrettä. Hän katseli syrjästä tyytymättömänä Raskolnikoviin, jonka puku oli niin viheliäinen, ja jonka persoona arvottomasta ulkonäöstään huolimatta oli sangen huonosti sopusoinnussa sen kanssa. Raskolnikov oli myös niin varomaton, että tuijotti upseeriin liian kauan, niin että upseeri alkoi tuntea loukkaantuvansa. Mitä tahdot, ärjäisi hän, kummastellen luultavasti sitä, ettei moinen ryysyläinen painut hänen salamoivia silmäyksiään. Minut on kutsuttu tänne, ilmoituksen mukaan, vastasi Raskolnikov rauhallisesti. Kysymyksessä on rahain uloshaku ylioppilalta, kiirehti sihteeri sanomaan, avaten paperinsa. Kas tässä, jatkoi hän heittäen Raskolnikovin eteen paperin sekä osoittain erästä kohtaa. Lukekaa. Rahain? Minkä rahain? Ajatteli Raskolnikov. Mutta silloin se ei ainakaan tarkoita sitä. Ja hän vavahti ilosta. Hän tunsi äkkiä niin keventyneensä, kuin olisi hänen hartioiltaan otettu pois jokin taakka. Ja mihin aikaan teidät kutsuttiin tänne, herrani? Huudahti luutnantti, joka, ties mistä syystä, loukkaantui yhä enemmän. Teidät on kutsuttu tänne 9:00, ja nyt käy 12:00. Minä sain kutsun vasta 4 tunti sitten, sanoi Raskolnikov kuuluvasti yli olkain. Hän oli myös suuttunut aivan äkkiä ja odottamatta, mikä muuten tuntui tekevän hänelle hyvää. Siinä on kai jo tarpeeksi, että ollenkaan tulin tänne, kun olen kuumeessa. Tehkää hyvin ja olkaa huutamatta. Minä en huuda, vaan puhun vallan levollisesti, mutta te huudatte minulle. Olen ylioppilas, enkä suvaitse, että minulle huudetaan. Apulainen oli niin tulistunut, että ei hän ensi hetkenä saanut sanoja suustaan. Hän sähisi vain ja hypähti paikaltaan. Olkaa hyvä ja vaietkaa. Te olette oikeudessa, ei törkeyksiä, herrani. Myös te olette oikeudessa, huusi Raskolnikov hänelle. Ja te ette ainoastaan huuda, vaan vieläpä poltatte paperossia. Poljette siis kaiken sopivaisuuden jalkainne alla. Tämän sanottuaan tunsi Raskolnikov erityistä mielihyvää. Sihteeri katseli heitä kumpaakin hymysuin. Tulinen luutnantti oli ilmeisesti nolostunut. Se ei koske teihin, huusi hän vihdoin sangen kovaan. Kas tässä, tahdotteko tunnustaa tämän vaatimuksen, joka on jätetty teitä vastaan? Näyttäkää se hänelle, Aleksander Grigorjevich. Valitus teitä vastaan. Ette maksa. Siitä näkee, millainen te olette. Mutta Raskolnikov ei enää kuunnellut häntä, vain tarttui kiihkeästi paperiin, etsien nopeasti ratkaisua. Hän luki sen kertaalleen, 2 kertaa, mutta ei ymmärtänyt mitään. Mikä tämä on, kysyi hän sihteeriltä. Teiltä vaaditaan rahoja erään velkakirjan perusteella.
Teidän tulee joko suorittaa summa sekä kaikki kustannukset, tai täytyy teidän jättää kirjallinen selitys siitä, milloin kykenette sen maksamaan. Sitä paitsi tulee teidän suostua olemaan jättämättä pääkaupunkia ja olemaan sekä myymättä irtainta omaisuuttanne tai olemaan menettämättä sitä muuten ennen kuin olette suorittanut velkanne. Taka-ajalla sitä vastoin on oikeus myyttää irtain omaisuutenne ja menetellä teidän suhteenne lain mukaan. Niin, mutta minulla ei ole velkaa kenellekään. Se ei koske meihin. Meillä on maksettavaksi langennut ja lain mukaan protesteerattu velkakirja, 115 ruplan suuruinen, jonka te olette antanut kolleginasessori Sarnitsin leskelle 9 kuukautta sitten, ja me toivomme nyt, että annatte selityksen sen johdosta. Mutta sehän on emäntäni. Entäpä sitten, jos onkin emäntänne? Sihteeri katsahti häneen sääliväinen hymy huulillaan, aivan kuin oppilasta, joka suorittaa ensikoettaan, ja aivan kuin olisi hän mielinyt sanoa, no, miltä tuntuu? Mutta mitä välitti Raskolnikov nyt yhdestä velkakirjasta tavaran ulosmittauksesta? Eihän nyt kannattanut tulla levottomaksi moisen asian tähden ja kiinnittää siihen huomiotaan. Hän seisoi siinä, luki, kuunteli, vastasi, vieläpä kysyikin, mutta kaikki kävi koneellisesti. Itsesäilytys vietin voitto. Pelastuminen äsken uhanneesta vaarasta valtasi tällä hetkellä kaikki hänen aatoksensa. Hän tunsi hetken suoranaista puhtaasti eläimellistä iloa, mutta samassa syntyi konttorissa tavaton melu. Luutnantti, joka vielä oli sangen suuttunut sen halveksumisen johdosta, jota äsken oli saanut kokea, ja joka oli uudelleen ryhtynyt korjaamaan loukattua itserakkauttaan, purki nyt kaiken sappensa tuolle onnettomalle koreiluhaluiselle naiselle, joka oli aina hänen sisääntulostaan saakka vilkunut häneen tuo hullunkurinen nauru suupielissään. Ja sinä, senkin tolvana, huusi hän äkkiä täyttä kurkkua hänelle. Surupukoinen nainen oli jo poistunut. Mitä tapahtui sinun luonasi viime yönä? Mitä? Taas häpeällinen skandaali, jonka saattoi kuulla kadun toiselle puolelle. Taas tappelua ja juopumista. Mielisi kai tekee päästä vankilaan. Ja kuitenkin olen sanonut sinulle, kuitenkin olen jo varoittanut sinua 10 kertaa, mutta 11 kerralla et vältä rangaistusta. Ja sentään olet sinä taas täällä, senkin tolvana. Paperi putosi Raskolnikovin käsistä, ja hän katseli kummastellen tuota komeata naista, jonka osaksi tuli niin paljon solvaussanoja. Mutta pian hän käsitti, mistä oli kysymys, ja asia alkoi heti huvittaa häntä. Hän kuunteli tyytyväisenä ja olisi mielellään naurannut, sangen mielellään naurannut. Kaikkia hänen hermojaan tempoi. Ilja Petrovich alkoi sihteeri rauhoittavasti, mutta oli pakotettu keskeyttämään ja odottamaan sopivampaa hetkeä, sillä tuon tulisen luutantin voi saada lauhtumaan ainoastaan käyttämällä kouriin tuntuvia keinoja, sen tiesi hän kokemuksesta. Nainen alkoi heti rajuilman syntyessä vavista kuin haavan lehti. Mutta omituista kyllä, mitä lukuisemmiksi ja kaksimielisemmiksi solvaukset kävivät, sitä rakastettavampi ilme välkkyi hänen kasvoillaan. Sitä lumoavammaksi kävi hänen hymynsä jyrisevän luutnantin edessä. Hän keikkui paikallaan, notkisti polviaan lakkaamatta ja odotti kärsivällisesti sitä hetkeä, jolloin hänen olisi sopiva ottaa puheenvuoro itselleen. Vihdoin täyttyikin hänen odottamansa toive. Ei minun luonani ollut mitään melua ja tappelua, herra kapteeni. Alkoi hän äkkiä laverella luonnollisestikin pannen aidon saksalaisen painon sanoilleen, mutta silti puhunen sujuvasti venäjää. Eikä mitään skandaalia. Jo tullessaan he olivat juovuksissa, sanon minä herra kapteeni, enkä minä voi sille mitään, en hitustakaan. Taloni on siivo, herra kapteeni, ja kansaa minä kohtelen hyvin, herra kapteeni, enkä minä pidä skandaalista, en, minä en ollenkaan pidä skandaalista. Mutta jo tullessaan he olivat juovuksissa, ja kuitenkin pyysivät he sitten 3 pulloa lisää, ja sitten nosti eräs heistä jalkansa pianolle ja alkoi soittaa jalkoineen, ja eihän se käy laatuun siivossa talossa. Hän vallan särki pianon, ja se ei suinkaan ole sopivaa käyttäytymistä. Sen sanoin myös heille. Sitten hän otti pullon ja löi sillä kaikkia heitä selkään. Ja kun minä sitten kutsuin talonmiehen, ja kun Kalle tuli, iski hän Kallen silmän siniseksi. Samaten myös Henrietten silmän siniseksi, ja minua hän iski 5 korvalle. Ja sehän ei ole kaunista käyttäytymistä siivossa talossa, herra kapteeni. Ja minä huusin. Mutta hän avasi kanavanpuoleisen ikkunan ja alkoi röhkiä kuin porsas, niin että vallan hävetti. Ja miten voikaan hän ruveta matkimaan porsasta ikkunassa? Hyi, hyi, hyi. Ja sitten tarttui Kalle hänen frakkiinsa takapäin ja veti hänet pois ikkunasta. Niin, se on toden totta, herra kapteeni. Mutta sattui silloin särkemään hänen takkinsa. Silloin hän huusi, että meidän oli maksettava hänelle 15 ruplaa korvausta siitä. Ja minun olikin annettava hänelle 5 ruplaa, herra kapteeni, takista. Ja sitten sanoi hän kirjoittavansa meistä sanomalehteen,
sillä, sanoi hän, teistä saan kirjoittaa kyllä mihin lehteen tahansa, sanoi hän. Hän on siis joku sanomalehti sepustelija. Niin, herra kapteeni. Ja hän on niin julkea vieras, herra kapteeni, kun hän on siivossa talossa. No, riittää jo. Mutta minähän olen jo sanonut sinulle, sanoinhan minä jo sinulle. Ilja Petrovic, lausui sihteeri uudelleen merkitsevästi. Luutnantti katsahti häneen nopeasti. Sihteeri nyökkäsi kevyesti päällään. Sanonpa sinulle vielä kerran, arvoisa Lovisa Ivanovna, ja viimeisen kerran sanon sinulle, jatkoi luutnantti rauhallisemmin, että jos sinun siivossa talossasi tapahtuu vielä kerrankaan mitään konnankujeita, niin vedän sinut itsesi edesvastuuseen. Vai niin, hän oli kirjailija, tekijä, joka maksatutti itselleen 5 ruplaa takkinsa liepukkeesta, siivossa talossa. Niin, sellaisia ne herrat kirjailijat ovat. Ja hän heitti ylenkatseellisen silmäyksen Raskolnikoviin. Toissa päivänä sama näytös eräässä ruokapaikassa. Oli syönyt päivällisen, mutta ei tahtonut maksaa. Kirjoitan teistä sanomalehteen, sanoi hän. Höyrylaivassa solvaili eräs toinen toissa viikolta erästä kunniallista valtioneuvoksen perhettä, rouvaa ja tytärtä, mitä katalimmalla tavalla. Eräänä päivänä ajettiin eräs sellainen ulos eräästä konditoriasta. Sellaisia ne ovat kaikki nuo herrat kirjailijat, sepustelijat, ylioppilaat ja sanomalehtikirjoittajat. Hyi! Ja sinä, mene tiehesi! Tulen kyllä itse luoksesi. Ole silloin varoillasi. Kuulitko? Luise Ivanovna alkoi yhä enenevällä nopeudella kumarella kaikille suunnille ja kumarteli tällä lailla aina ovelle saakka. Mutta siinä hän törmäsi selällään erästä komeata upseeria vastaan. Tällä oli terveet kasvot, paksu, vaalea ihoparta. Tämä upseeri oli Nikodin Fomitsch, 4. tarkastaja. Luise Ivanovna kumarsi nopeasti, melkein maahan saakka, ja hypäten nopein, kevein askelein lennähti ulos konttorista. Taas melua, taas ukkosta ja salamoita, rajusäätä ja tuuliaispäätä, lausui Nikodin Fomitsch kääntyen rakastettavasti ja ystävällisesti Ilja Petrovicin puoleen. Taas sydän katkeroittunut, taas kuohahtanut. Kuulin sen jo alas portaihin. Mitä vielä, sanoi Ilja Petrovic ylhäisen välipitämättömänä ja meni muutamat paperit kädessään erään toisen pöydän ääreen kohautellen olkapäitä askeleittensa mukaan. Katsokaa tänne, tehkää hyvin. Herra kirjailija, entinen ylioppilas, ei maksa, antaa velkakirjan, ei tahdo muuttaa, useita valituksia. Kuitenkin tunsi hän loukkaantuneensa, syystä että poltin paperossia hänen läsnä ollessaan. Itse viettää hän huikentelevaa elämää. Suvaitkaa katsoa häneen, kas tuollainen on niitten herrojen miellyttävä ulkomuoto. Köyhyys ei ole mikään rikos, ystäväni, siten sen asianlaita on. Sinä olet kuin ruuti, etkä voi kärsiä loukkauksia. Te luultavasti tunsitte hänen jollakin lailla loukanneen teitä, ettekä voinut hillitä itseänni, jatkoi Nikodin Fomitsch kääntyen suoraan Raskolnikovin puoleen. Mutta se oli sangen pahoin. Vakuutan teille, että hän on rakastettavin ihminen maailmassa, mutta yhtä tulenarka kuin ruuti, kuin puhdas ruuti. Syttyy, säkähtää, ja sitten se on siinä. Häipyy kuin tuuleen. Mutta loppujen loppu on, että hänellä on sydän puhdasta kultaa. Jo hänen rykmenttitoverinsa kutsuivat häntä vain luutnantti ruudiksi. Ja sellainen rykmentti kuin se oli, huudahti Ilja Petrovic sangen tyytyväisenä sen johdosta, että häntä niin mieluisasti mairiteltiin, mutta kuitenkin vielä happamana. Raskolnikovin teki mieli sanoa heille kaikille jotakin mieluista. Suokaa anteeksi, herra kapteeni, alkoi hän vallan vapaasti, kääntyen äkkiä Nikodin Fomitsin puoleen. Ajatelkaa asemaani. Sangen mielelläni pyydän herralta anteeksi, jos olen loukannut. Olen köyhä, sairas ylioppilas, köyhyyden musertama. Entinen ylioppilas, koska en enää kykene ansaitsemaan elantoani, mutta saan rahaa ja silloin maksan. Minulla on äiti ja sisar R:n kuvernementissä. He lähettävät minulle rahaa, jolloin voin maksaa. Emäntäni on sangen taipuisa, mutta hän on suuresti pahoittunut syystä, että olen menettänyt opetustuntini, enkä ole maksanut mitään 4 kuukauteen, eikä hän ole lähettänyt minulle ruokaakaan. Minä en käsitä ollenkaan, mikä vekseli se on. Hän vaatii minulta nyt maksua vekselin nojalla, mutta miten minä voin maksaa? Tuomitkaa itse. Mutta eihän se ole meidän asiamme, koetti sihteeri huomauttaa. Suvaitkaa, suvaitkaa. Olen vallan samaa mieltä kanssanne, mutta antakaa minun silti selittää. Keskeytti hänet taas Raskolnikov, silti kääntymättä hänen puoleensa. Hän puhui vain Nikodin Fomitsille ja ehkä myös Ilja Petrovicille, vaikkakin tämä oli kaiken aikaa selailevinaan papereita ja ollenkaan huomaamatta häntä. Suokaa minun selittää puolestani, että olen jo 3 vuotta asunut nykyisen emäntäni luona, aina siitä saakka kun tulin kaupunkiin ja ennen, miksi sitä kieltäisin? Heti alussa lupasin naida hänen tyttärensä, lupasin sen suullisesti, vallan vapaaehtoisesti. Hän oli tyttö, muuten pidin hänestä,
Joskaan en ollut niin rakastunut häneen. Sanalla sanoen nuoruus. Sanonpa teille, että siihen aikaan oli luottoni emännän silmissä hyvä, sangen hyvä. Vietin siihen aikaan onnellista elämää. Olin sangen kevytmielinen. Teiltä ei vaadita ollenkaan moisia läheisiä asioita, herrani. Eikä meilläkään ole aikaa kuunnella niitä, keskeytti Ilja Petrovich hänet karkeasti ja kylmästi. Mutta Raskolnikov keskeytti hänet innostuneena, vaikkakin hänen näytti olevan sangen vaikeata puhua. Mutta suvaitkaa, suvaitkaa minun kertoa vaiheeni kaikki sellaisina kuin ne ovat olleet. Vaikka olenkin samaa mieltä kuin te, että on vallan tarpeetonta puhua kaikkea tätä, mutta vuosi sitten kuoli tuo tyttö lavantautiin, mutta minä jäin asumaan entisen emäntäni luo, kuten ennenkin, ja kun hän muutti nykyiseen asuntoonsa, sanoi hän sangen ystävällisesti minulle, että hän luotti minuun. Mutta kysyi silti, enkö ehkä tahtoisi antaa velkakirjaa 115 ruplasta, minkä summan silloin olin velkaa hänelle. Suokaa anteeksi, sanoi hän nimenomaan. Heti kun olen antanut hänelle moisen paperin, saisin joutua hänelle velkaa miten paljon tahansa, eikä hän koskaan puolestaan, ne olivat hänen omat sanansa, käyttäisi tuota paperia, vaan minä saisin maksaa milloin tahtoisin. Ja nyt, kun olen menettänyt opetustuntini, kun ei minulla ole mitään syötävää, silloin vaatii hän suoritusta. Mitä tulee minun sanoa tällaisesta? Kaikki nuo tunteelliset yksityiskohdat eivät ollenkaan koske meihin, herrani, keskeytti Ilja Petrovich hänet kylmästi. Teidän on jätettävä kirjallinen tunnustus ja sitoumus. Teidän rakkautenne ei koske meihin sen enempää kuin kaikki nuo traagilliset kuvailutkaan. No, mutta sinähän olet kovin julma, mutisi Nikodin Fomitsch istuuten pöydän ääreen ja alkaen myös kirjoittaa. Hän vähän häpesi. Kirjoittakaa tähän, sanoi sihteeri Raskolnikoville. Mitä minä kirjoitan, kysyi hän sangen karkeasti. Minä kyllä sanelen. Raskolnikovista tuntui siltä, kuin kohtelisi sihteeri häntä nyt halveksuvammin, kun oli ilmaissut sorretun tilansa. Mutta, omituista kyllä, tuntui tämä hänestä nyt vallan samantekevältä. Jos hän olisi vain hitustakaan ajatellut asiaa, olisi hän varmaankin kummastellut sitä, miten hän ylipäätänsä oli voinut puhua heidän seurassaan sillä lailla kuin oli tehnyt, ja esittää heille tunteitaan. Mistä johtui tämä tunteellisuus niin äkkiä? Niin, vaikkapa huone ei olisikaan ollut täynnä poliisimiehiä, vaan hänen läheisimpiä ystäviään, ei hänellä nyt olisi varmastikaan ollut yhtäkään inhimillistä sanaa sanottavana heille. Sellainen tyhjyys oli äkkiä vallannut hänet. Mitä kiusallisimman ja pitkällisimmän yksinäisyyden ja hylkäämisen välinpitämätön tunne oli äkkiä vallannut hänen sielunsa. Se ei ollut siitä johtunutta häpeän tunnetta, että paljasti köyhyytensä Ilja Petrovitsin tapaiselle, tai että tuo luutnantti nyt riemuitsi hänen tähtensä, jossa oli nyt tapahtunut niin lapsellinen muutos. Oi ei! Mitä välitti hän nyt omasta häpeästään, kaikesta kunnianhimosta, noista luutnanteista, veloistaan, poliisikonttorista ynnä muusta? Vaikkapa hänet olisi tällä hetkellä tuomittu polttoroviolle, olisi hän tuskin voinut liikkua, tuskin voinut kuulla tuomiota. Jotakin aivan vierasta, uutta, odottamatonta ja ennen vallan kokematonta oli tapahtunut hänessä. Se ei ollut mikään todellinen vaisto, ainoastaan selvä, sisällinen tunne siitä, ettei enää koskaan saa lörpötellä moisia tunteellisia purkauksia kuin nyt näille poliisikonttorin henkilöille, vaikkapa siellä olisi virkahenkilökunnan asemasta veljiä ja sisaria. Ei nyt, eikä koskaan tulevaisuudessa. Hän ei ollut tuntenut koskaan tähän saakka niin omituista ja kauheata tunnetta, ja enemmän kiusallista oli tässä tunne kuin tajunta ja käsitys. Hän ei ollut elämässään tähän asti tuntenut suorempaa, tuskallisempaa tunnetta. Sihteeri alkoi sanella hänelle kovaan sellaista selitystä varten, jota tällaisissa tapauksissa käytetään, seuraavalla tavalla. Minä en voi maksaa nyt, mutta sitoudun tekemään siksi ja siksi ajaksi. En poistu kaupungista, en myy omaisuuttani, enkä anna sitä pois ja niin edelleen. Mutta ettehän osaa kirjoittaa, kynähän putoaa kädestänne, huomautti sihteeri tarkastellen uteliaasti Raskolnikovia. Oletteko sairas? Kyllä, pääni on pyörryksissä. Sanelkaa edemmäs. Se on jo valmis, kirjoittakaa nimenne sen alle. Sihteeri otti paperin ja alkoi hommata muuta. Raskolnikov pani kynän pois, mutta sen sijaan, että olisi noussut ja lähtenyt tiehensä, nojasi hän kyynäspäillään pöytään ja tuki päätään käsillään. Hänestä tuntui siltä, kuin olisi hänen ohimoihinsa isketty naula. Omituinen ajatus pyöri hänen päässään. Nousta heti ja mennä Nikodin Fomitschin luo kertomaan hänelle kaikki, mitä hän oli tehnyt eilen. Kaikki, kaikki yksityiskohdatkin. Sitten viedä hänet kotiinsa ja osoittaa hänelle siellä nurkassa seinäpaperin takana olevat tavarat. Himo tehdä tämä oli niin voimakas, että hän oli jo nousemaisillaan sitä tekemään. Eiköhän minun sentään olisi parasta odottaa vielä minuutti, ajatteli hän. Ei, mieluummin olla tykkänään ajattelematta ja antaa olla sellaisenaan. Mutta äkkiä jäi hän seisomaan kuin kiinni naulattuna.
Nikodim Fomits puhui kiihkeästi Ilja Petrovitsin kanssa, ja hän sattui kuulemaan seuraavat sanat. Ei se ole mahdollista. Kyllä heidät on molemmat päästettävä vapaiksi. Ensinnäkin, kaikki puhuu moista otaksumaa vastaan. Päätä itse. Miksi olisivat he kutsuneet talonmiestä, jos he olisivat sen tehneet? Ehkä puhdistautuakseen. Tai viekkaudestako? Ei, se olisi liian viekasta. Ja vihdoinkin, molemmat talonmiehet ja eräs nainen ovat nähneet ylioppilas Pester Jaakovin portilla hänen sisään mennessään. Hän meni kolmen tuttavansa kera ja erosi heistä vallan portin edustalla, kysyen samalla talonmieheltä asuntoa tuttaviensa läsnä ollessa. No, jos joku kyselee asuntoa, onko hänellä silloin semmoiset aikeet? Ja koh! Ennen vanhuksen luo menoaan istui hän puolen tunnin ajan tuon hopeatyöntekijän luona ja läksi sinne tasan neljännestä vailla kahdeksan. Ajatelkaahan nyt. Mutta sua anteeksi, miten voidaan selittää sellainen vastatodiste? He väittävät itse, että he jyskyttivät ovea ja että se oli suljettu sisäpuolelta. Ja kolmen minuutin kuluttua siitä, heidän palatessaan, talonmiehen kera, tapaavat he oven avoinna. Siinä juuri solmu onkin. Murhaaja oli joka tapauksessa siellä sisässä ja oli pannut oven säppiin sisästä päin. Hänet olisi varmastikin saatu kiinni, ellei Koh olisi ollut kyllin tyhmä lähteäkseen myös alas. Mutta sitä murhaaja käytti hyväkseen ja hiipi heidän ohitsensa johonkin. Koh tekee ristimerkkejä molemmin käsin ja sanoo. Jos olisin jäänyt siihen, olisi hän myös iskenyt minut hengiltä kirveellään. Hän aikoo antaa lukea kiitosrukouksen. Eikä kukaan ole nähnyt murhaajaa. Miten se olisi mahdollista? Talo on oikea Noakin arkki, huomautti sihteeri, joka oli kuunnellut keskustelua paikaltaan. Asia on selvä, toisti Nikodim Fomits kiihkeästi. Eipä niinkään, asia on sangen sekava, vakuutti Ilja Petrovits. Raskolnikov otti hattunsa ja meni ovea kohti, mutta ei päässyt sinne saakka. Tultuaan taas tajuihinsa, näki hän istuvansa tuolilla. Oikealta tuki häntä joku henkilö ja vasemmalla seisoi eräs toinen kellertävällä vedellä täytetty lasikädessä. Hänen edessään seisoi Nikodim Fomits ja katseli häntä tarkkaavasti. Hän nousi tuolilta. Mitä tämä on, oletteko sairas? Kysyi Nikodim Fomits jotenkin terävästi. Jo kirjoittaessaan hän vaivoin voi kulettaa kynää, huomautti sihteeri istuutuen paikalleen ja ruveten uudelleen askartelemaan papereineen. Oletteko ollut kauan sairas, huusi Ilja Petrovits paikaltaan, jossa hän istui ja selaili joitain papereita. Eilisestä saakka, mutisi Raskolnikov vastaukseksi. Olitteko te ulkona eilen? Olin kyllä. Sairaana? Aivan niin. Mihin aikaan? Kello 8 illalla. Ja missä, suvaitkaa kysyä? Kadulla. Lyhyesti ja selvästi. Raskolnikov oli vastannut terävästi ja lyhyesti. Hän oli kalpea kuin liinavaate, eikä painanut mustia kuumeisia silmiä maahan Iljan Petrovitsin katsellessa häntä. Hän voi vaivoin seistä jaloillaan ja sinä, koetti Nikodim Fomits huomauttaa. Eipä mitään, sanoi Ilja Petrovits omituisella äänenpainolla. Nikodim Fomits aikoi vielä lisätä jotakin, mutta vaikeni nähdessään sihteerin katselevan häntä. Äkkiä syntyi yleinen hiljaisuus. Se oli epämieluista. Hyvä, päätti Ilja Petrovits. Emme tahdo enää kauemmin pidättää teitä. Raskolnikov läksi. Hän voi vielä kuulla, miten keskustelu hänen lähdettyään taas yhtäkkiä uudelleen vilkastui, ja ylinnä kaikkia kuului Nikodim Fomitsin kysyvä ääni. Kadulla hän tuli täyteen tajuntaansa. Kotitarkastus, kotitarkastus, heti kotitarkastus, toisteli hän itsekseen kiirehtään kulkuaan. Senkin ryövärit epäilevät. Entinen pelko valtasi hänet taas kiireestä kantapäähän.